moikka. Terveisiä Kalajoelta. Tänään lähdetään testaamaan merilatu. Lähtöpaikkahan tässä Cafe Beat Rose ja ravintola Dyynin parkkipaikan lähellä. Tästä lähtee suoraan perinteisen latu ja monitomireitti, mitä saa kulkea suksien lisäksi myös pyörällä ja kävellen, ja lemmikitkin saattaa mukaan. Pakkasta on parikymmentä astetta ja pieni tuulen virekin ilmassa, mutta katsotaanpa minkälaisen hiihtonautinnon meri meille tänään tarjoaa. Hiekkasärkkeen edustalla kulkeva merilatu on osa monitoimireittiä, missä voi hiihtää, kävellä tai ajaa fatbike-pyörällä. Monitoimireitti lähtee Hiekkasärkiltä Dyynin parkkipaikalta ja johtaa Vihaslahden taukopaikalle, mistä löytyy luontokatos ja tulentekopaikka levähdystaukoa varten. Pituutta meriladulle tulee vajaat 10 kilometriä, jos ladun hiihtää edestakaisin. Jäällä liikkuessa on aina syytä tarkkailla jääolosuhteita ja pysyä merkityllä reitillä. On syytä muistaa, että jäällä liikutaan aina omalla vastuulla. Vihaslahden taukopaikkaa lähestyttäessä tämä latu tekee tämmöisen Y-haaran. Se kiertää tässä Keihäslahdella tämmöisen pienen lenkin. Mutta kun ollaan menossa sinne taukopaikalle, niin tällä kertaa valitaan oikeanpuolimmainen kaista. Ja mennään katsomaan, että minkälainen se Vihaslahden taukopaikka on. Sää, me vähän yliarvioitiin tätä kylmyyttä. Kun täällä hiihtää täällä jäällä, niin yllättävän lämminhän tässä tulee. Oikein mahtava keli on ollut kyllä hiihtää. Ollaan perillä Vihaslahden taukopaikalla. Täältä löytyy siis huussit, luotiopaikka, luontokatos, missä on toinen tulisi, ja polttopuuvarasto löytyy myös paikalla. Jos merellä on liian tuulista eikä halua palata merireittiä pitkin takaisin, voi oikaista Vihaslahden luontopolulle tehtyä monitoimireittiä pitkin takaisin Hiekkasärkiin. Mutta kyllä merijäällä tehty hiihtolenkki on jotain ainutlaatuista. Aika harva paikka on maailmassa, missä meri jäätyy niin, että sen päällä voi hiihtää.